Morjens, se olisi Finkels täällä ja tänään pelataan Skywarsia framepvp.comissa ja tosta aluksesti ja kirves ja nais tuonnoksesti kai ainakin muistaakseni. Käydään täältä. Tää on tänne Tumo ja Kills-kanavalle. Niin, me tehdään jossain vaiheessa. Tai no me ollaan tehty jo, mutta se ei ole saanut sitä upattua. Ja nyt latasin tän OBS:n kanssa. Siitä vähän suuppia. Ei itse asiassa noin paljon, koska povi vitusti blokkeja ja jäätä noin. Voitais toisaalta povittaa toi kuoliaaksi. No, mikäs siinä? Vittu vikasotti ei jos osunut se, jos varmaan kuollut siitä. Siihen jäätä. Sitten mennään keskelle. Toivottavasti ei kuulu. Tais vittu saatana! Joo. Joo, perse. Joo, mennään uuteen nopeasti. Tässä samassa. Joo, alkaa heti. Tää on hyvä mappi. Täältä saa keskeltä Timuffulit, kun kaivaa tarpeeksi. Siitä vähän suuppia ja kaikkea. Ei tullut asetta perkele. Toivottavasti täällä oli. Se oli siinä. No nice, ase oli. Sitten armor päälle tohon. Itse asiassa ei mulla pikkiä. Ei saa rakentaa mun saarelle. Perkele vittu saatana. Ei sit please kommenttei sitten. Vittu! Joo, tuo on paska tässä. Otetaan vielä yksi. Toivottavasti tää saatais voitto. Tai jotain edes hyvä sijoitus, kun nää vähän paskasti. Siis ei vaan vähän, vaan ihan vitun paskasti. Ei kyllä tänään hyvin PvP vittu saadaan. Sori, että mä kiroilen paljon. Siitä vähän suuppia ja tollasta ja mennään keskelle. Itse asiassa vois ottaa vedeksi. Ai vittu saatana, homo. Lopet. Soppaa. Kyseksi. Jäätä, blokkeja, povi. Pikkeni crafti, pikkeni homma, saadaan runkkuu. Vittu Steamissa viesti. Oi hyvä. Suuppia onko meillä? Itse asiassa. No niin, usein tää. Ha! Et varmaan he. Jes, mä voitin.